Aivan mahtavaa päivää kaikille, se on Finn Arskats täällä, ja ennen kuin me aloitetaan tämän päivän video, niin Meikka kysyy teiltä tämmösen yhden kysymyksen. Elikkä haluaisitko nähdä Meikan kanavalla Limbo-peliä tai sitten Leos Fortune-peliä? Elikkä me on ostanut nämä kummakki koko versiona, ja Meikka haluaisi tehdä näistä peleistä teille videota, ehkä jommasta kummasta tai sitten kummastakin. Että laittakaa se kommentteihin, Leo vai sitten Limbo-peli. Ja mulla on myös tää Grow Home-peli, mutta tuota tästä pelistä, tätä peliä on ehkä parempi live streamata, niin mien tuu tekemään tästä teille yhtään tämmöstä videota, että tätä Meikka livestreamaa. Saatan myös livestreamata tätä Leos Fortune ja Limbo-peliä, mutta laittakaa kommentteihin, kumpaa peliä te haluatte nähdä, Limboa vai Leota. Tai sitten jos haluatte nähdä kumpaakin, niin laittakaa vaan kummankin siihen kommentteihin. Mutta lähdetään tämän päivän videoon, eli Rocket League. Elikkä tervetuloa Rocket League -pelin pariin. Ja me on pelannut tätä peliä siis joku 3-4 kertaa, elikkä me on tässä aika surkea vielä. Mutta tuota, lähdetään nyt etsiin peliä. Ja täällä on näköjään playlist, ja sitten täällä on ranked, ja täällä on 1v1, 2v2, 3v3, ja sitten vielä standardi tämmönen ranked juttu. Mutta lähdetään tähän playlistiin ja otetaan standard 3v3. Ja niin kuin tuossa alussa sanoin, me on todella surkea tässä pelissä. Me on pelannut tätä ihan niinku hassut muutaman kerran, vaikka me on ostanut tän ajat sitten. Ja mulla on ollut todella pitkään aikomusta tehdä tästä videota, mutta koskaan ei ole tullut semmoista tilaisuutta, että nyt on semmonen fiilis, että nyt pelataan Rocket League 4. Mutta nyt on se hetki, kun me päästään pelaamaan videon parissa Rocket Leagueta. Ja me päästiin näköjään peliin, että toivottavasti tää peli ei oo alkanut, tai tää matsi, ja toivottavasti jos tää on alkanut, niin toivottavasti meillä on ainakaan häviöllä. Ja näköjään tää alkaa ihan alusta asti, että me päästään alusta asti pelaamaan. Mulla on näköjään oranssi tiimi. Tää täällä ihan täysillä boostilla tonne. Oh, first touch plus 10. Tässä oli kuule kunnon aloitus. Parempaa aloitusta voi etsiä joltakin muuta, mutta me näköjään lennetään tuolla seiniä myöten. Mä oon yrittänyt pari kertaa tehdä tätä videota, ja tää on alkanut pikkusen turhauttamaan, kun omat yhdessä videossa yritti tehdä omia maaleja pelkästään, ja toisella yrityksellä mä hävisin 10-0, että se oli jo, siis se olisi ollut jo häpeällistä upata semmoista materiaalia YouTubeen, mutta toivottavasti me saadaan tässä edes yksi maali vedettyä, ja me ollaan näköjään itse täällä maalissa, vaikka sen pallon pitäisi täällä olla. Kerätään boostia vähän se, ja nyt se on taas menossa tuonne meidän puolelle, mutta nyt me ei anneta tehdä sinisten maaleja, tai maalia. Me on taas erittäin hyvä suomen kieli. Siitä palloa ihan täysillä. Ei jumalauta, että oli lähellä! Ei ole koskaan varmaan ollut noin lähellä. Tuli ihan siinä tipoilla, että se olisi mennyt sinne maaliin. Tää on taas tulossa tänne meidän puolelle tää pallo. Nyt omat vähäsen tulkaa suojelemaan. Tulkaa supporttaa mua. Elikkä jes! Me saatiin maali! Logic veti maalin! Kiitos! Kiitos jumala! Kiitos Logic! Me saatiin maali! Me vettiin päkki tässä just äsken. Meillä olisi sen ennen tiennyt, että tässä voi vetää päkkejä. No nyt ei kyllä lähetä yritetään tätä päkkejä enempää, vaan nyt yritetään pitää tää pallo loitolla meidän maalista. Helvetti, nyt on lähellä, nyt on lähellä! Omat, älkää tökkikö mua tänne omaan maaliin. Meneekö maaliin, meneekö maaliin? Me vetee vaan tämmösiä 360 täällä. Varmaan 540 astettakin tuossa oli, mutta... Ja sitten tuli taas yksi maali. Sen veti kyllä valitettavasti viholliset, mutta se on nyt 1-1 tilanne. Tässä on 2 minuuttia ja 45 sekuntia aikaa vetää lisää maaleja. Siitä saatiin taas first touch. Ja pallo hyppii niin paljon, että me ei pysty osumaan tuohon. Oma. Älä nyt töki tuolla tavalla. Nyt on aika vetää se maali. Nyt on meidän tilaisuus. Oi jumalauta. Meneekö maaliin? Meneekö maaliin? Ei helvettikö tää lähti kieppumaan tuolla lailla tuo pallo. Meidän pitäis saada se yksi maali edes tän videon aikana. Ollaan maalin riippuvaisia. Nyt on meidän hetki. Nyt on meidän hetki. Ei ihan. Yes!
me saatiin toinen maali. Se ei valitettavasti ollut meikältä, mutta meikän avustuksella Logic veti uuden maalin. Me johdetaan 2-1. Tässä on sitä kunnon pelaamista. Kunnon tiimityötä. Yes! Älkää päästikö sitä sinne meidän maaliin. No niin, ja sinne just kun me sanoin, että älkää päästikö sitä sinne, niin sieltä tulee heti maali. Tuleeko heti alussa? Yes! Mistähän tässä pystyy kirjoittamaan? Great. No vittu ihan sama. En kirjoita yhtään mitään. No hyvä oma kumminkin. Teit hienoa työtä, että sait sen sinne maaliin. Ei ihan mennyt maaliin. Tuossa oli... No niin, Logic veti taas 4-2. Nyt on kuule Logic pistelee niin pahasti näitä maaleja, että 10-9. Lähdetään jonnekin helvettiin kiikkumaan seinää pitkin. Me ollaan voitettu tää peli. Se on ilon merkki. Hienosti jäi tuo auto tuohon loppuun. Jos tykkäsitte tästä videosta, niin jättäkää tykkäystä tälle, niin meikä tekee joskus vielä lisää tätä Rocket League-videota. Meikä oli ihan täys paska, mutta jättäkää sille tykkäys. Kiitti kun katsoitte. Ja nähdään ensi videon parissa. Moro!